Joku on joskus sanonut, että lukeminen on kolikon toinen puoli ja kirjoittaminen toinen. Lukemalla tavallaan sparraa koko ajan omaa sanavarastoa, kelailua ja yleistä ymmärrystä, mitä ympärillä tapahtuu. Se myös rentouttaa ja rauhoittaa tällaisen skidisti ADHD-säpisiä aivoja. Ei mulla mitään tieteellistä näyttöä asiasta ole, mutta kokemuksesta voin sanoa, että parin studin kirjan jälkeen riimikin luistaa huomattavasti paremmin. 36, 8, 44, silloin saa katsoa, että se on 40 tasa. Tää pikku tarkka sääntöjen maa, ei meneekö oikeesti missään kukaan, 100-prosessisesti kirjan mukaan. Mä hiffaan tätä laki, mun rokotetaan jatkuvasti menneisyyden takia. Mä haluun rehdisti paluu kääriin, mut mun frendit on kuulemma väärin. Ristikoa karanteeni, en välä yhtään vaikka on viettänyt leidin. Nyt kun tästä sanoilla pelaamisesta on tullut työ, niin tämän koko lukemisen ja kirjoittamisen liiton ottaa ihan rehellisesti duunina, joka tuo mulle leivän pöytään. Sitten nopein elämämme loppuu, toisiamme työstetään.